Joensuun kaupungissa toimii 6-henkinen vammaisneuvosto. Sen tehtävä on auttaa varmistamaan, että vammaiset henkilöt voivat osallistua ja vaikuttaa asioihin Joensuussa. Tavoite on, että kaupungin palvelut ovat yhdenvertaiset ja esteettömät kaikille. Neuvosto kertoo asukkaiden terveisiä ja tarpeita kaupungin päättäjille ja työntekijöille. Se tekee myös aloitteita ja antaa lausuntoja asioista, joilla on merkitystä vammaisten henkilöiden elämään. Vammaisneuvosto on kaupunginhallituksen nimeämä ja suurin osa sen jäsenistä on eri vammaisjärjestöjen edustajia. Vammaisneuvoston puheenjohtaja Liisa Karvinen kokee, että vammaisten tarpeita kuullaan Joensuussa hyvin. Hän sanoo, että aivan jokainen asia, joka heidän tietoonsa tuodaan, välitetään eteenpäin. Asiat myös korjautuvat. Vammaisneuvosto on panostanut erilaisiin kartoituksiin esteettömyydestä ja saavutettavuudesta. Jäsenet ovat myös olleet kokemusasiantuntijoina monissa hankkeissa. Lisäksi he järjestävät koulutusta ja seminaareja. Teemana on ollut muun muassa EU:n vammaiskortti. Vammaisneuvosto kommentoi myös monia rakennushankkeita jo niiden suunnitteluvaiheessa. Kuljetuspalvelut ovat olleet vammaisneuvoston kokouksissa eniten käsitelty asia. Siun soten ja matkojen yhdistelykeskus Mykin edustajat ovat olleet usein keskusteluissa mukana. Viime vuonna vammaisneuvosto valmisteli uuden vammaispoliittisen ohjelman. Se on kaupungin suunnitelma vammaispolitiikkaa koskevissa asioissa. Ohjelman tarkoitus on vahvistaa vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumista. Liisa Karvinen kehottaa olemaan matalalla kynnyksellä yhteydessä vammaisneuvoston jäseniin. Yhteystiedot ja linkki vammaispoliittiseen ohjelmaan ovat osoitteessa www.joensuu.fi/vammaisneuvosto.